Hyvän työporukan tunnistaa mielessäni siitä, että on niin paljon, paljon naurua. Ja... Tervetuloa PVC:n kysymyskulmaan. Kiitos. Kuka on paras innostamaan ja tsemppaamaan muita? Sinä? Ei. No mä laskin hiljaa. Kuka meistä on paras karaoke-laulaja? 3, 2, 1. Meidän porukka on tällainen pieni, mutta tiivis. Kuka kertoo huonoimmat vitsit? Tää on helppo. 3, 2, 1. Katsotaan. Ollaan kaikki silleen omia persooniamme kyllä, mutta silti meitä yhdistää tällainen niin kuin samanlainen ainakin huumorintaju ja tämmönen niin kuin hyvä meininki ja tsempataan toisiamme. Kenet pyytäisit yhdelle pitkän viikon jälkeen? Ellen, niin varmaan pyytäisin. Ellen on hyvää seuraa. Ja meiltähän tällä hetkellä löytyy. Thank you.